VG Ecofuel on osa Meriaura Groupia. Meriaura on Suomen ekologisin laivavarustamo, joka on käyttänyt biopolttoaineita laivastossaan jo vuosia. Me Ecofuelilla valmistamme tämän ympäristö- ja ilmastoystävällisen polttoaineen. Iso osa raaka-aineestamme tulee ravintoloista kerättävästä käytetystä paistorasvasta. Keräämme rasvoja suoraan ravintoloista, tai öljyt voi kierrättää myös tukuissa sijaitsevien keräyspisteidemme kautta. Ravintolaan tai tuotantolaitokseen toimitettavia keräysastioita on monenkokoisia, asiakkaan tuotantovolyymin mukaan. Kierrätys on tehty asiakkaalle mahdollisimman helpoksi. Samalla kun noudamme täyden öljyastian, tuomme uuden puhtaan astian tilalle. Tyhjennys hoituu joko tilaamalla tyhjennys meiltä, tai isompien tuotantomäärien kohdalla tyhjennysväli voi olla vakio. Astiat huolamme ja puhdistamme itse. Öljy kuljetetaan isoissa erissä Uudessakaupungissa sijaitsevalle tuotantolaitoksellemme jatkoprosessointia varten. Tehokkaalla ajojärjestelyllä huolehdimme siitä, että yhtään kilometriä ei ajeta turhaan ja kuljetamme täysiä kuormia. Samalla käynnillä keräämme ja kierrätämme myös ravintoloissa syntyvät kahvinporot hyötykäyttöön. Meidän kautta öljynsä kierrättävä yritys saa käyttää kierrätysmerkkiämme, joka viestii vastuullisesta yrityksestä. Tuotannollamme on kansainvälinen ISCC-kestävyys- ja hiilisertifikaatti ja yrityksellämme on ulkoisesti auditoitu ekokompassi ympäristöohjelma. Kun laiva käyttää meidän polttoainettamme, ovat merikuljetuksen hiilidioksidipäästöt jopa 97,7% pienemmät kuin fossiilisella polttoaineella ajettaessa. Ilmastonmuutoksen torjunnan lisäksi kotimainen polttoaine tukee Suomen huoltovarmuutta ja suomalaista kansantaloutta. Kierrättämällä käytetyt kasviöljysi meille ravintolasi on konkreettisella tavalla mukana torjumassa ilmastonmuutosta.